Lauantaina toinen Helsingin reissu tällä viikolla. Vastassa on Käpylän pallo. Joukkue on aloittanut hyvin, mutta taitaa silti olla aika mysteeri näin lähtökohtaisesti meille. Ja varmaan aika monelle muullekin joukkueelle mysteeriä, jotka niille, jotka niitä vastaan on pelannut, tietää varmaan siitäkin enemmän, että Käpylän pallohan on tosi tunnettu suomalainen kasvattajaseura ja sitä imakoa pyrkinyt pitämään yllä ja nyt saanut muutaman tosi hyvän pelaajan Inutille muun muassa siellä, että pelannut hyvällä alkukauden, mutta niin kun uskon myös, että se joukkue on haavoittuvissa aika pahastikin, että se on kuitenkin nuori joukkue ja sen tietää, että jos nuorella joukkueelle pääsee tuonne niin sanotusti nahan alle, ihon alle, niin kyllä siellä löytyy ne heikkoudet silloin, että tiukka peli niillä on nyt Peimarikin vastaan viimeksi oli Sauvossa, että joka joukkueella on heikkoudet tässä sarjassa, niin täytyy vaan pyrkiä iskeä ja löytää ne heikkoudet, että taas siinä menee varmaan se ensimmäinen puoli, kun katsellaan, että mitkä ne heikkoudet on ja sitten ehkä pystytään niin iskeä, että tosi tiukka peli, kulma todella juoksuvoimainen joukkue, nuori joukkue, niin saadaan taas tehdä parhaamme siinä pelissä. Käpä pääsi ikään kuin yllättämään meidät, jotka näitä kausiennakoita rupesi vähän vääntämään. Onko tämä ollut sulle yllätys, että Kapa löytyy tällä hetkellä noin korkealta? Ei missään nimessä ole miettiä kumminkin se, mikä junrimylly siellä on taustalla ja seuraa täynnä päätoimisia valmentajia junnusta lähtien, niin kyllä niin kuin kakkosen tasossa pystyt omista junnusta kehittämään jo niin hyviä pelaajia, jotka pystyy kakkosta pelaamaan, jotka on käynyt seuraavan juniorimyllyn läpi, eli tietää tasan tarkkaan, miten se edusjoukkue pelaa, kun se junnussa pelataan jo samalla idealla, miten edusjoukkue pelaa, niin kyllä tämä oli itse ainakin ihan niin kuin tiedossa, että jos noin hyvin organisoitu juniorijoukkue ja kasvattajajoukkue ja ne kasaa edusjoukkue, niin kyllä se aika ainakin taktillisesti se peli on todella kypsä ja pelaa tietää, mitä siellä tehdään ja tulos puhuu sen puolesta. Edessä on ottelukierros 11, eli se tarkoittaa sitä, että tämän jälkeen kaikki joukkueet on kohdattu. Jos suuntaa katseita tuonne parin viikon päähän, sitten tulee jo Espoo vastaan, niin kuinka paljon se helpottaa tavallaan tätä syksyä, että tiedetään noista vastustajista nyt lähtökohtaisesti paljon enemmän, kun me lähdetään noin seuraaviin otteluihin? Siis todella paljonhan se helpottaa, että nyt pystyy itse katsoa tätä pelejä videolta, mitä ollaan aikaisemmin pelattu niitä vastaan, että kyllä se on tosi suuri. Niin kun, mä ehkä sanon, että se on jopa etu meille toisella kierroksella, että nyt vastustaja on pystynyt seuraamaan kyllä meidän pelejä talvesta lähtien ja katsoa meidän vahvuuksia ja heikkouksia, mutta nyt me päästään iskeen siihen samaan, niin mä jopa uskon, että se on niin taa meille pienojen etu, että me päästään nyt perehtyä noihin asioihin, että nyt me ollaan jouduttu tekemään aika lailla niin asioita ensimmäisen puolen nähneen ja kopissa muuttaa juttui, että nyt me päästään niin alusta lähtien jo keskittyä vastustajan heikkouksiin, mihin iskee, tiedetään miten ne pelaajat, odotetaan katsoa sitä kovat pelaajat pihalle ja miten odotetaan pihalle, että kyllä mä uskon, että se on meille jopa vahvuus toi toinen kierros ja meidän joukkue tervehtyy koko ajan enemmän ja jos saataisiin vielä tuosta paristen kovaa täsmähankintaa, niin kuka tietää, missä me ollaan kauden jälkeen. Että. Me ajetaan tämä haastattelu ulos noin 10 minuuttia ennen ottelun alkua. Minkälaisiin asioihin haluaisit tai kehotat Tammu TVn katsojia kiinnittämään tänään Tampere Unitedissa huomiota? Tänään ja toivottavasti niin kun keskiviikon peli on alla jo, mutta niin se, mitä me ollaan tämä viikko haettu vähän tuota uutta puolustusryhmitelmää ja kurilaisempaa puolustusta, se jättä pystyttäisiin pitää koko ajan se ylivoimapallon alla, että meillä on niin hyvät hyökkää kumminkin, että ne ei tarvitse välttämättä ylivoimia sen hyökkäyspäin, ne pystyy loihtiin niin paikkoon ihan niin tai yksi ykkösiinkin, että kyllä se niin kuin, mä toivotan tämän viikon anti on se, että niin saisi otteluraportteihin laittaa, että kurinaisesti puolustunut tamuutti pisteitä, se on niin kuin se idea, mitä tältä viikolta haetaan, mitä ruvetaan hakemaan syyskierroksellekin, että aika radikaalisesti tullaan muuttamaan tuo meidän niin puolustuslinjan pelaamista, ihan sen takia, että ollaan päässyt pirusti maaleihin ja tullaan hakemaan uudenlainen tuo linjapuolustaminen siihen, niin ja meidän pelätyypit soveltuu, keskikenttä soveltuu tosi kovaa juoksupeliä, missä tulee niin kuin pirusti juoksua keskikentällä ja varsinkin nyt seurataan niin sanottua laitapakkeja, laitavingereitä, että ne hoitaa sitten koko kentän leveyttä. Että kyllä siinä on varmaan ihan mielenkiintoisia pointteja. Vähän erilaista tamua ehkä tullaan näkemään.